3 vuotta. Joo. Mutta tuossa tuli vuoden paussi, kun menin pyöräyttämään semmoisen maailman ihanimman aatupojan. Mä autanko? Käydään pienellä äänimaljamatkalla. Tietenkin on tiipi täällä ja... Miltä se tuntuu niinku? Antaa informaatiota, että missä on mitäkin. Joo, kyllä tässä hahmottelee. Ja mitä? Tää. Sauna. Sitten täältä löytyy ja riippumatot ja päällikön tuoli. No siis itse heräsin tuolla silleen, että aamu lähti vähän eri lailla käyntiin. Ei ollut näköaisti ollenkaan käytössä. Pelkästään tää liikkuminen ei ole aika spektakkeli, että tuolla pihalla pystyy navigoimaan ja sisällä pitää olla tosi tarkkana. Nyt on päästy jo kahvinjuontiin asti, että päivä on jo pitkällä. Ja otit ihan itse kahvia, löysit kipot ja... Joo. Piti olla aika tarkkana siinä kaatamisessa. Joo. Vähän taisi käsi käydä siinä levyylläkin, mutta nopeasti se sieltä lähti. No mutta... Se on kun keskittyy olennaisiin asioihin. Tosi tietoinen pitää olla kyllä joka liikkeestä. Sitten pitää suunnitella vähän, että mihin tekee ja mitä tekee. Ja sitten sen tekemisen aikana olla tosi tietoisen. Kyllä. Tuntuu, että aivotkin kehittyy, kun se on samalla. Ja etäisyydet kaikki kuulee, että missä kaikki on ihan eri tavalla. Ja tuntee ja aistii. On aivan hyvä. Ja eilen itse asiassa vähän syötiinkin tässä samassa pöydässä, niin siinä pääsi jotenkin ihan eri tavalla siihen. Tokihan otetaan kaikki vitamiinit ja voidaan hyvin ja tehdään vähän soppaa. Ja rauhoittua siihen. Se teki jotenkin hyvä. Elikkä sut aseteltiin tähän lepotuolille niin rennosti kuin ikinä pystyy. Miltä tuntuu? Tuntuu tosi rennolta. Entä äänimaailma? Solinaa ja tuulta. Kuuluu tarkemmin kuin jos olisi silmät auki. Ja saako niitä kääntymään tossa? No vähän on vaikean oloinen, mutta... Joo, tämä ei ole mikään helpoin ruoka kokata. Niin kun, mutta saa olla haastetta. No hyvä. Kyllä. Kuuntele korppi. Kyllä. Eikö? On. Näkyykö sä näet? En näe. Menossa. Roosalampukko. Roosalampukko kädessä. Älä mene Roosaa liian lähelle. Joo, mutta mä luulen, että Totta kai. hän on vanha tekijä tässä avokadon leikkaamisessa. Mä tunnen, mitä tapahtuu. Tämä on tosi hyvä, kun erilaisia pintoja sitten niin tietää, että mikä on okei tässä. Kyllä. Tässä on tää. Sitten alkaa tulee jopa. Erilaisia pintoja, jota hyödyntäen. Sieltähän löytyy. Millainen varvas löytyy? Yllätyssektori. Oikeesti tää on kummitusjuna. Semmonen, missä lentää kaikkea limaa päälle. Jalkoja tulee niin kuin vastaan. Raajat. Tässä on tämmönen. Oi, sehän on sileä. Onko tää se kipeä polvi? Ei. Joo. Miltä tuntuu avokado? Erityisen rakkaudelliselta. Maagista. Joo. Kovin paljon taaksepäin ei kärsisi tulla. Oikein kumman taakse? Franssi. Mutta Oletko pitkään tehnyt opehommia? kyllä. 24 tuntia.